Oikee 6 ja vasen 4. 50. Oikee 5 miinus paali. Tilaa 50. Hyppy oikea laita 30. Ristet vasen 6. 250. Lyhyt oikee 1. 120. Pitkä oikee 3 miinus aukee. Lopussa yli. 120. Oikee 2. 150. Lyhyt oikee 4. Heti pitkä vasen 3 miinus keskellä yli hämää. Ja lopussa kirraa. 150. Vasen 4 plus paali pidä. Ja oikee 4. Paali. 80. Vasen 1. 50. Nyppi 30. Lyhyt oikee 3 miinus. Pidä 30. Vasen 4 miinus. Alussa paali. 30. Lyhyt oikee 4. Alussa paali pidä. Ja vasen 3 plus. 30. Nyppi oikealta 20. Lyhyt vasen 4. 20. Hämää oikee 5 plus alussa paali. 50. Lyhyt vasen 1. 30. Lyhyt oikee 1 yli. 50. Lyhyt vasen 20. Lyhyt oikee 1. 30. Lalta pitkä vasen 4. Kirraa nypyltä. 50. Lyhyt oikee 4 plus paali. Ja lyhyt vasen 2. Ja lyhyt oikee 1. 30. Oikee 2. Jatkaa paalita 3. 30. Pikku nyppy vasen 2 yli. 50. Vasen 3 miinus paali. Ja lyhyt oikee 1, 50. Tämä. Lyhyt vasen 2 plus ja nypyltä oikee 3 miinus hämää paali. 50. Vasen 1, 100. Vasen 2, 120. Pitkä vasen 2, pide jarru. Ja pikku nyppy oikee 3 miinus lopussa yli. 50. Nyppi oikealla, että 30 vasen 5, hämää paalitilaa. Ja pirun pitkä oikee 2. 50. Nyppy, 120. Lyhyt oikee 2 plus, 100. Vasen 1, 100. Nyppy 100. Nyppy 100. Lyhyt vasen 2 plus yli ja 30, pikku nyppy, pitkä vasen 2 miinus, alussa yli, 50. Pikku nyppy, oikein 2, 50. Pitkä nyppy 50, pitkä vasen 2 yli. Jarru 50, oikein 4 miinus. Tätä 50. Nyppy. 100. Pikku nyppy 50, oikee 5, paali. 120. Vasen 4. 50. Nyppy 150. Nyppy 100. Nyppy 250. Pikku nyppy 150. Pikku nyppy 80, lyhyt oikee 2, miinus 30. Nyppy 80, lyhyt oikee 2, 30, vasen 3 plus. 80. Oikee 3, miinus yli, pidä ja lyhyt vasen 3. Ja lyhyt oikee 3, pidä 30, vasen 4, miinus. Ja 30, nyppy 20, risteys vasen 6. Risteys vasen 6. 50. Vasen 2 yli 2. Ja lyhyt oikee 1, 50. Lyhyt vasen 1. Ja pitkä oikee 3 miinus alussa paali. Aukee. Jatkaa. Nypyltä oikee 1, 50. Vasen 2 plus. Ja lyhyt oikee 2 plus 50. Pikku nyppy vasen 1. Lopussa yli 50. Nyppy 80. Vasen 1. Jatkaa. Nypyltä lyhyt vasen 2 plus sisästä. 80. Vasen 3 miinus. Kamper. Vasen 3 miinus kamper. 30. Nyppyltä lyhyt oikee 1. 100. Nyppy keskeltä oikee 2. 50. Vasen 1 yli. 100. Lyhyt vasen 1 lopussa yli jarru. 30 sisästä. Lyhyt oikee 2. Miinus 50. Alhaalta vasen 3 miinus.
30. Oikee 2 miinus, pidä. 50, lyhyt vasen 5 plus. 30, oikee 2. 80. Lyhyt oikee 2 plus heti, nyppy lyhyt vasen 1, 30. Nyppy lyhyt oikee 1, 150. Maali, vasen 1. Lyhyt jarru. Lyhyt jarru. Paljon rohkeammin tuli nyt.